How does it feel to beat Canada first of all? Että mikä fiilis? Miltä tuntuu voittaa Kanada? Very nice. Unbelievable. And now Sweden awaits in the semifinals. What do you know about that team? Sweden is very good team. Saa, että tulee varmasti vielä kovempi matsiko tästä, että siihen pitää kaikki laittaa peliin. Going to be even harder game than this one, Sweden against Sweden. So you have to play even better. Laine said that the Swedish team have to be prepared on losing. Do you agree? Yes. Sanoi, että Pate oli sanonut, että Ruotsin joukkueen täytyy valmistautua häviämään. Oletko samaa mieltä? No, sanon, että ei, että kyllä kuitenkin kumminkin lähtee voittaa. Että niin, että ne on valmiita häviämään. Niiden pitää olla valmiita häviämään. Joo, sanon koska... Ihan sama, joo, sanon niin. Yes. Okay. And what do you say about your performance in this tournament? Was it 3 assists in this game? You're up in 15 points. You have 3 more for beating Jaromir Jagr. Are you gonna do that? No, I don't know, but I hope so. Okay. But sanon, että jos peli kulkee, niin ei ole mahdottomuus. No, it's not impossible if he continues playing like this. But he just enjoys. What do you know about the Swedish goalie? He's been really good thus far. I watch highlights. Very good goalkeeper. Pitää vaan vettää paljon, niin kyllä mä haluan, että sinnekin menee. Have to shoot a lot. Very good goalkeeper, so have to shoot a lot, and he thinks that it'll go in. Last question. Why do you think your unit is playing so well in this tournament? Miksi teidän ketju pelaa niin hyvin? Että niin tunnetaan entuudesta just toiset ja sitten just kemiat toimii ja tietää missä toiset on ja sitten se vaan lähti toimii, että kyllä nautin tuossa kentässä pelaamisesta. He said that they've been playing together before, they have good chemistry and they just enjoy playing together. Yeah, Thank you. Thank you. Are you born in Sweden? Yes. Do you remember anything from your time in Sweden? Little bit, but I living Sweden 4 years, but että en muista paljon. Doesn't remember that much. Too bad you didn't stay in Sweden. Se sanoi, että harmi, että et sä pysynyt siellä. Yeah, maybe. Thank you. Yeah, thank you.